Mihin me ollaan Tino lähetty? Jollekin retkelle. Muistatko mihin me mennään retkelle? Joo, okei. Jos sulla on oikein reippaat, niin voidaan sitä paitsi mennä hiekkarannalle. Totta. Jos ollaan oikein reippaita. Jännä nähdä. Niin. Miten reipas sitä jaksaa on. Annatko Tino se pullo? No niin, kolmas reissu Vätsäriin lähtee. Taas on maksettu itsemme kipeäksi, että pääsee tänne itikan syötäväksi. Eikä se oo pettänyt. Kyllä täällä näitä itikoita taas piisaa. Sitten tuossa on vähän tämmönen isompi jimi siellä. Se oli se hatun sisäpuolella itikka. Siellä vasta joku vajaa pari kilsaa tultu ja kohta ruokatauko sitten, kun vaan löytyy vettä. Melko kuivan näköistä on vielä tässä kohtaa. Me lähdettiin varovasti sitten. Paljon pientä kalaa. Paljon pientä kalaa. Uskallat se äiti? Äiti ei tiedä, uskaltaisiko. Niin. Hazardin näköinen. Kai se on kokeilla. Ala tulla. Helppohan se on. Ketteränä poikana huuella. Pitäisköhän sinun tulla ojentaa minulle vähän auttavaa kättä. Semmonen. Sieltä sitten. Eihän tässä mitään, jos rinkkaa selässä, niin tää tulisi kyllä ihan. Yes. Mikäs siitä löytyi? Tästä sykkeistä. Kyllä se vaan rupeaa tuon 30 kiloa selässä tuntumaan pikkuhiljaa. Vai oisko löllee? Kyllä se voi lölleä olla. Vesi on ihan tavallista. Tavallista. Joutuu vähän säveltämään näitä narujakin, kun ei oikein maahan tartut kiilat.
Mitäs se Tino rakentaa? Otetaan tätä nuotiota. Joo, Eli se on vähän palaamaan. hyvä. Tää on tämmönen moppa. Joo. Älä laita sitä, koska se on varmaan sen verran märkää. Voitte tuoda vähän lisää puita. No ei voitaisiin itse tästä. Mistä se löytyy paljon puita? Täällähän näitä oksia on. Voitte vähän tulla mulle. Ei se ihan vatupassi soittaa meidän teltta, mutta seuraava yö ehkä sitten paremmin. Iska, onks tää video, kun mä painoin yhden kerran? Mä painoin yhden kerran tätä. Onko tää nyt kuvaamassa? Onko? Eiköhän se oo. No on se, kun siinä palaa. Sillä kun se palaa se punainen valo, niin se... Tässä vilkkuu. Viilu. Terve! Aloitan vähän tämmöisellä alkuhuudolla. Nyt ollaan rumassa paikassa. Kattokas. Rumassa paikassa. Kattokaa nyt niin. Meidän teltta on just tässä. Tino, älä sit sitä kamerakaan niinku huidon niin paljon. Tää on nyt. Ei jäänyt roskaa. Iskä sanoi jotakin. Jotakin. Mm. Minä sanoin just jotakin. Etkä sanonut. Sanoin. Etkä sanonut. Lähdetäänkö vielä rumeempaa paikkaa? Hienompaan. No hieno. Hiekkarantaa. Toinen puu räjähtänyt. No Matti. Ei se. Ei se jotakin. Ota uusi tulitikku. Mikä saa lähtemään erämaahan yhä uudelleen? Onko se nämä itikat vai? Kyllä se sinä on. Tää on se intohimo. Että. Eiks niin, Tino? Tää on kyllä parasta, mitä ihminen voi kokea, on näytökä. Kevee. Tino, Pois. aina pitää liikata. Tää meni pilalle. Sä teet iskälle töitä. Iskä pitää leikata noita Näkyyköhän tässä mitä hyvin näitä kavereita täällä Äiti, leijailee? Näytät. Siinä on kiusaa. Tää iskää vaan auki. Otat siis Kiitos. video, kun mä otan. Nyt se hakee leikkiä. Kiitos. Kato, otatko video, kun mä otan vettä? Kävisipä pian tuulemaan. Aivan. Veneilysäks olisi ihan oivallinen, mutta tälleen vaellussäännö niin ei ole niin täydellinen. Mun pullo täynnä. Häh? Mun pullo täynnä. Ei oo. Tää ei oo tosi täynnä. Nyt on kävellä johon ylös. Ai nyt mä voin mennä ihan näin pienikin, jos löytyy. Voi ei. Iskä. Voinko mä tuoda sitä veden kautta? Sitten kun mä oon siellä. Uppis.
taitaa olla. No, haluaisin vaihtaa vettä, kun... Se Miikka. Onko vähän hassun näköinen paikka tälleen keskellä metsää? Sitten taas musta. Tästä tulee tuo loppukirja ja tästä tulee niinku 500 metriä melkein näitä mustia. Ja kannattaa nyt kävellä taas. No niin. Äiti! No, Oletko video, kun mä otan näitä? otetaan, kun äiti mielestä on niin kiva, kun tommonen 6-vuotias osaa noin hyvin auttaa jo. Siinähän on videopaikka. Mm. Opetusvideo. Opetusvideo, näin laitat sisäteltaan. Ei tarvii itse enää kontata tuollakaan. Ihan kätevä. No niin. Hyvä, hyvä. Eikö saa kuvata? Eikö saa kuvata? No ainakaan tätä. Ei tää nyt hirveesti nyt oo. Unohtakaa kaasikäyttöiset itikkaimurit sun muut. Laittakaa vaan teltta pystyy pihalle, niin ötökät löytää kyllä siitä. Huomenta Tina. Mitä sä ottelet? Nuotiot. Meillä on vielä aika kova ukoilma ja sade. Täällä on taas ihan jees. Eikä oo tököstä nyt. No, ainakin me jäätiin tämmösen, että kattokaa tätä. No, hirveä läämä. Ette tehkä. Hirveä läävä. No, katon tätä roskaläämää. Ja me otetaan mukaan roskat siitä. Eikä. No sitten liukas tänne. Tuossa on mun leikkipuu. Torpa. Mutta en minä ole nähnyt teitä vuoteen. Mutta ei siitä olekaan puhuttu vuosi.
ollaan syömässä niin ei arvaakaan mitään. Joo. Ollaan aamu. Äiti, muistatko kun mamakin tuli niin Siinä on meidän ainakin nyt päivä 2-4 leiri. Katsotaan, lähdetäänkö huomenna sit jatkamaan matkaa, mutta tää oli kyllä tosi hyvä paikka ja kelikin suosii nyt, että täällä on ihan teepaita kelit ja ötökeitäkään ei nyt varmoja kummosempia on näkynyt tässä tänään, että tuuli työntää hyvin kaikki hyttyset pois. Oikein kivaa kyllä. Mitäs sä rakennat? En tiedä. Mitä sattuu tulevaan? Uusi puukko, niin pitää vähän sisään ajaa. Se ei kuulu sitten. Ai, milloin mä saan jatkaa No mitä? sitä videota? No katsotaankohan ollaan kaakaot ja kahvit juotu. Kahvitauko. Kävit se uimassa? Taisin käydä. Oliko lämmintä vettä? No... Jonkun verran. Nukuit Setinon päikkäreitä vai leikit siellä vaan autolla? Okei. Okay. Äiti nukkui jo päivän toiset päikkärit äsken. Tina on siellä olkapäässä parma. No ei se väärin. Täällä on aikaa nukkuakin onneksi välillä. Ei ole niin kiireinen tahti. Se on nauttia. Vaikka huomenna meidän pitäisi lähteä, mutta minä sanoin, että huomenna ei lähdetä minnekään. Sitten ylihuomenna lähdetään sinne... Mikä järvi se on? Oliko Sollomusjärvi? Solmusjärvi. Joo. Sinne päin aina. Niin. Me kertoo ihan sinne asti. Meillä on tässä vielä semmonen 6-7 päivää aikaa. Jos maanantai-aamu pitää olla jo tien laajissa. Niin. Siihen malliin. Saisikohan Tino se, että se Vettijärven paarilta hamburgia? Joo. Ajat. Oi. Mutta jos tää nyt jää kalasaalis huonoksi, niin sutsia kyllä etsitään jostain. No kyllä. No viimeistä rumaan. Eiks niitä? Joo, helppo. Etsitään niin paljon, että se Joo. Niin paljon kuin mä jaksan. Ei tule. On nää paarmut hanaa. Niin. Saaksis mä siitä puisen puukon? Semmosen, ei ihan oikeet puukon, vaan semmosen Nää tautti tähän partaa kiinni. Vähän edes irti saa. Mitäs muuten tuo... Sillä on ajatuksen, että monessa eri paikassa vielä niin leiriydyttäisiin tai sellainen, että onko tuo teltan pystyttäminen ankeeta. Se on tietysti vähän, että vähän, että mistään löytyy sitä paikkaa. Jos löytyy ne oikein. Äiti. No? Että saaks mä kuitenkin sen... Hei. Nyt mä tiedän
Ja mä haluan ihan oikeesti. No. Saako se panna? Ensin pienen vuoron. Monen eri merkistä. Hei äiti. Sun pitää kysyä, saanko mä... Joo, me voin kysyä. Saanko mä sen Timon Mä en tiedä, taskuun? että olisi sekin siitepöly juttu sitten siellä vuoren vieressä. Niin. Tiedä. Lähetäänkö me nyt kuinka monta siitepölyvakuunia täältä etsimään sitten? No mut oli jotain hyvää leiripaikkaa. Oli. Ja oli tuossa hiekkarantaa tuossa Niin. pohjassa. Ei kai ne tus... Niin. Tää? Niin ihme on, jos tässä muita kävelee. Äiti, No, nyt voit lopettaa se kuvaamisen. selvä. Se riisu. Niin mitä me iske tänään syödään? En tiedä. Tonnikala on ainakin. No niin. Jos mä vähän kuvata tätä taikinaa. Joo, kohta. Täällä kyllä. Et kuvaa välillä muakin. No, tässä vähän on vaatteita, mutta arvatkaahan mitä, kansalaiset. Minä oon tuonut teille yllätyksen. Saatte kuulkaas. Vai yllätyksen. Saatte kuulkaas nähdä. Tänä aamuna onkin vähän tuulisempaa sitten. Hyvä 9. Iso, katois mikä tämä on vaan. Kato. Tää on. Ohjaaks joku tätä? Kato. Otetaan lavan sinne. Joo. Toiselta vaan semmonen näin. Tuli sitä aamiaista jossain. Niin silloin. Tuli vuori. Ei viiti keittää yli. Nopea. Tänään ehkä tajuta ladata tää, mutta siihen jää leiri. Ilmanvaihto täällä on ainakin ollut kohdallaan tänne. Ei jäänyt roska. Nyt alkaa minullakin rinkka tuntua siltä, että me saadaan jopa selvitä tästä. Ei tunnu enää niin pahalta. Mites Tino? Selkäkin on nyt suorassa. Aikaisemmin on käynyt. Mites Tino?
Huomenta päivä. Huomenta. Mitäs meininki? Ihan hyvä. Onks nyt mieluinen ranta? On kuva myös tuolla. Mikäs siellä? Ja lähtis sit aamupalaa tekoon. Mikäs sen nimi nyt oli? Ympyrä. Ei kun rakkausympyrä. Joo. Saa nähdä. Tuleeko sateet pilaamaan meidän loppureissu? Saa nähdä. Niin. Tupas aika rankkojakin vesisateita. Iskä. Loppuviikoksi. Kun mä iskä näytän mitä se veden alla on. Tästäkö? On tää vielä kahvi. Semmonen hovimestari meillä. Hee. Onko lämmintä? No, kattokas tätä. Tästä vielä lähellä. Miksi? Miten se sula? Ei vissi lämmintä. Aika lämmintäkin. Ja se kivi on vähän myyttynyt. Mutta ei. Näet sä sit näytöstä? En. Näen vaan itteni. Mä näen itteni varjon. Minkä takia? Jäi vähän kuvailematta tuossa matkalla, kun unohtui ladata akku tosta. Niin ja just poro meni tosta ohi. Palkopiti. Onko Matilla mitä asiaa? Ei tässä ihmeitä. Se on vaan harmi, että se jäi nyt Jumiin. lataamatta. Hienoja paikkoja jäi kuvaamatta. Jäähän ne päähän kuitenkin ne kuvat. Eiks niin? Joo. Haluatko kuvata, jos mä saan kävellä ihan tänne? Voisi se olla? Näyttääkö siltä, että tää nauhoittaa? Kyllä se näyttää. Nauhoittaako tää? Näyttääks tää sieltä puukolta kohta? Näyttää. Puuhanurkas valmistuu nyt tänään. Retkipuukko. Joo. Tää menee mun retkipukko. Vähän vanha ehkä, mutta ei siitä nyt hirveesti vaivaa oo. No mitä siskaan mieltä, kun se tekee mulle tämmöstä retkipuukkoa? Kivahan näitä on näplät. Jaa. Saaks mä välillä itseäni kuvata? Totta kai. Tultiin hakemaan vielä vähän vauhtia tästä tuvalta. Tehdään ruoka tässä, sit lähdetään Vainosjärveen kohti. Jännä nähdä mikä tää keli nyt tulee olemaan. Tuulee ainakin aika rajusti. Tuulihan on vaan hyvä asia. Ei ole ötököitä. Jep.
Se on hyvä, kun tuo pitkäjalkainen menee edeltä, niin tulla sitten perästä. Ai, no niin. Selvittiin. Just joo. Pääsit Sietino yli. Kiinnostaa Mikä? kuvaaminen. Aha. Joku ei voi pitää taukoa. Kohta pidetään. Kohta pidetään. No mitäs mun pitää sun kanssa sanoa? Hyvä juttu. Noniin, tuu vaan. Niin Pätsikotajärvi olisi tästä niinku seuraavana. Sitten tän jälkeen, kun tästä päästään. Aika matalaa. No siinä on onneksi matalaa, joo. Jahas. Tästä ota. Niin ja mennäänkö me tonne polkua vai sinne ylös? Okei. Okay. Hei, mene jo. Mennään. Koska et tarvitse tarvitse. Ai. Pelkääkö pelkästään naiset hiiriä? No en tiedä. Kai jotkut miehetkin pelkää hiiriä. Kyllä kissatkin pelkää jotkut. Aa. Taisto ei kuitenkaan välitä. Se vaan syödä. Niin. Miten näitä hiiriä on kuollut? Kun tässä ei onnellisena siinä vieressä. Miten? En tiedä. Ehkä se näitä hampaan siihen. Tää hiiriä kuollut. Ja vinoa. Näyttää siltä, että on. Onko se tää taukoreipaikka? Ainakin taas. Kyllä tähän saa tilata. Tää reipaikka täältä sitten on. Olisi tää kyllä vähemmän. Onpa kaunis ranta. Täällä joku muukin ollut ennenkin nauttimassa. Joo. Hoh. Tää näyttää siltä, että tässä pystyy äitikin uimaan. Voi miten huonona on.
kiva tällainen harjualue löytyi täältä reitiltä. Nyt pohdittiin ensin, että jäähän tonne edelliseen paikkaan pitämään leiriä, mutta piettiinkin siinä sit vaan taukoja. Päätettiin, että lähdetään nyt vielä tänne Vainosjärven suuntaan etsimään sitten se lopullinen leiripaikka ensi yöksi. Joo, en tiedä kuuluuko tästä mitään, kun on näin kova tuuli. Mutta nyt olisi oikein sellainen backrafti melojan unelmakeli, että ainakin toiseen suuntaan pääsis lujaa. Aika kova tuuli täällä Vainosjärvellä näyttäisi olevan. Tino löyti täältä tämmösen kasan vaahtoa. Oi että. Siinä. Huhhuh. On kyllä. Maisema taas aika kohdalla. Tästä löydettiin sitten hyvä leiripaikkakin vähän tuolta ylempää. Näytät niitä vaahtopäitä sitten nämä. Kyllä nimittäin tuuli. Ihan semmoista vesisumua tulee naamaan järvellä. Tuntuu vähän idiotilta kantaa tuommoista kaminaa tuolla helteessä monta päivää ja miettiä vähän sitäkin, että mitä se niinku tekee, mutta kyllä se nyt se sitten tulee oikeuksiinsa kyllä. Ei yhtään huonompi juttu. Tätä maisemien lisäksi myös kaikki mukavuudet. Juokseva vesi muun muassa täällä. Melko lähellä. Telttakin on kestänyt vielä yön. Aika kova on tuuli. Kohtalaisesti se on. Tässä on.
Äiti. Kaaniska. Miten menee? Hyvin menee. Ei oo vasta kuin 7 tunti putkea teltassa. Milloin sä lähdetään hotelliin? Voisi olla koiran ilman. Milloin sä lähdetään hotelliin? Pari päivää päästä. Jaa. Vietäis nopeasti samalla Tuleeko sä hukkaista? Ei siellä juurikaan. Tukkakin melkein pysyy päässä. Joo, se olisi meidän 7. retkipäivä. Joo, 7. päivä kääntymässä iltaan. Täällä ollaan vielä metikössä ja tästä huomenna olisi tarkoitus lähteä tonne Vainospään huipun suuntaan. Nyt ollaan Vainosjärven rannalla. Ja siitä olisi tarkoitus lähteä sitten kiipeämään tonne Vainospään huipulle, ylittää se ja sieltä lähteä sitten tuonne Sanilan suuntaan, oliko se Kirakkaan vissiin. Joo, ei ole kuiskaan jäänyt tässä, että saattaa tulla asiavirheitä, mutta joo, meillä on mennyt reissu ihan hyvin tähän asti, että ei mitään, ollut ihan hyvät kelit tätä päivää lukuun ottamatta, että tänään oli vähän tuulisempaa ja sateisempaa, että ollaan pysytelty aika pitkälti tänään tuolla teltan uumenissa, mitä nyt välillä käyty sitten tässä vähän pällistelemässä luontoa, mutta joo, ihan kyllä kiva reissu ollut tähän mennessä ja pari päivää olisi tarkoitus vielä reissun jatkua, että katsotaan sitten mitä sen jälkeen keksitään. Joo, se on leirikasaus. Lähdetään kohti Vainospäätä. Jospa sieltä jotain näkyy. 3. päivän putkeen, kun tuulee aivan mukavasti. Mutta ei oo ötököitä, se on tietysti yksi positiivinen asia. Mitäs Tino on mieltä? Tersel. Ei olla syöty syyjäkäliä kyllä, siitä muree. Tätä kun jotkut ihmetellyt, että mitä sille piipulle tapahtuu, että miten sen saa pieneen pakettiin tai isoon pakettiin, niin tälleen se toimii. Aika kätevä. Tätä kun ei polta molemmista päästä, niin tää on helpompi rullata. Niin. Toisessa päässä on se toinen muisti ja toisessa toinen muisti. Aivan.
molempi parempi. Se on siinä nipussa. Kuljetusasennossa. Täällä on tää meidän kamiinamestari. Oot siinä kamiinamestari? Oon. Sä vielä tulet kamiinassa. Taitaa olla vähän hiillosta enää jäljellä. Sitten vielä teltta purkuu, niin leiri vaihtuu. 8. retkipäivä alkaa tänään. Katsotaan mihin päädytään, päästäänkö tuolta ton Vainospään yli. Siinä on vähän lätäkkä kuivunut. Kyllä se melkoinen sottapytty on. Nyt se on vallotettu. Nyt se on vallotettu. Pannaan tääkin. Huhhuh. Pannaan. Joo. Mahon pannaan. Kyllä se on aika korkeita. No. Mihin se pannaan? Tänne ihan ylös tietenkin. Kato puun päälle. Joo, siellä. Älä kiipeä, ettei se sorru. Me voitettiin. Onpa hienoa. Äiti! Nyt ollaan valloitettu. Hyvä. Yes. Yes. Maisemat on kyllä ihan kohdalla. Ei siinä mitään. Kannatti lähteä. No niin, nyt on Vainospäälle kiivetty ja kyllähän nämä maisemat kannatti nähdä, vaikka olihan tuo aikamoinen reisivakara jumppa kyllä tänne kiipeäminen, mutta kyllä tää palkitsee nämä maisemat.
kun ne pani valon paistumaan sillä aikaa, kun ne meni näyttää sen teiltä, kun ne niinku laittoi sen ihan itse niinku valmisteli. No. Ja mitä? Niinku se vetu meni vähän niinku jualle, niinku stretch, niin niinku käänsi sen rinnin suuhun. Tai sen tässä sitä on se kurkkuun. Kuva vain muotoon. Se on kaikista helpoin kääntää.